Vielä mitä lapasia löytyy. Nyt, tai nyt käsiä. Nyt vois luulla, että life is life. Ja life is life. Mutta se ei ole tää. Tää on hyvin hajuva. Olette vaarallisen lähellä hajuva. Tässä biisissä on kädet. Ja mä olisin tosi iloinen. Edes yksi henkilö uskallisi tulla mun jorailen meillekaan. Useampikin saa tulla. Mutta jos vähän rohkaistuttu ja jos ette, niin käykää hakemassa tuolta vähän ryhtyä. Kyllä se siitä. Ensimmäinen ihminen, joka tulee noitten pöytien taikka sähkörullien tälle puolelle, saa Katjalta halaukseen ja Antilta pusuun. Ei tarvitse mennä tässä pöytän päälle. Miten on tuommoinen aloitteleva nuori kitaristi? Antti on ihan hyvä ja kiltti, ja mikä on parasta, Antilla ei ole koronaa. Joo. Paitsi joskus jääkaapissa, mutta ei puhuta siitä.